kulttuurimatkailun myynnissä avainasia on se, että miten me profiloidaan suomalainen kulttuuri. Eli tämmöisissä kulttuuriperinnöissä ja historiassa ja ehkä taidetarjonnan runsaudessakin me hävitään taistelu, mutta meillä on jotain omalaatuista ja kun me löydetään se, niin meillä on hyvät chanssit päästä eteenpäin. Onko se sitten culture in nature vai joku muu? Ja kulttuuria myydään niille kulttuurifriikeille, mutta myös ihan tavismatkailijoille, jotka hakee uusia elämyksiä.